Morjesta. Mä oon Sami Haapanen ja ajateltiin, että tänään esiteltäisiin tämä meidän Challenger 337 matkailuauto, millä me ollaan nyt oltu reissussa 4500 kilometriä ja asuttu noin 6 viikkoa tässä. Et tällä hetkellä me ollaan Portugalin Sintrassa tai Cascais Quincho alueella ja meidän takana on tuolla Sintran vuoret ja Atlantti siinä ja tässä on meidän Kalle siinä, eli Challenger 337 GA ja tää on 24 mallia 23 vuoden lopussa käyttöön otettu joulukuussa ja Ford Transit alustainen siinä ja siinä on 170 heppanen 2-litrainen diesel ja automaattilaatikko siinä ja B-luokan ajoneuvo, eli sitä saa kuljettaa ihan normaalilla henkilöautokortilla siinä ja dimensiot tässä on silleen, että tää on 7,20 pitkä ja vähän reilu 2,30 leveä ja 2,92 korkea siinä, eli semmonen vähän aika keskikokoinen matkailuautos, mutta täysleveä kuitenkin, mikä tekee noissa sisätiloissa tosi paljon. Aloitetaan vaikka täältä, eli täällä meillä on vasemmalla puolella takatallin toinen ovi siinä, eli näissä kuuluu joka matkailuautossa pitäisi olla takatalli ovet molemmalla puolella ja täällä on meidän rakkaat harrastusvälineet, eli täällä on meidän sähkömaastopyörä ja sitten kun me tarvitaan siihen sähköä, niin meillä on 2 näitä bluetteja siinä, eli noista me saadaan sekä 230 vaihtovirtaa että 12 voltin tasavirtaa ja pystytään lataamaan vaikka auton omat AGM-akut tarvittaessa siinä. Eli tämä on 2000 wattitunnin ja sitten meillä on toinen pienempi tuolla 700 wattitunnin siinä vielä ja ja tää on nyt semmoinen, tänne varmasti saisi niinku 3 maastopyörää meneen, kun tangot taittaa siinä niinku pystyssä tai 1 maastopyörä ja skootteri varmasti menisi ihan hyvin siinä. Ja sitten meillä on Truman pakoputki siinä, eli tässähän kaasua käytetään ainoastaan keittämiseen ja sitten kuuman veden tuottamiseen. Ja sitten se on jääkaapissa 1 3 polttoainevaihtoehdosta, eli se jääkaappi toimii sitten verkkovirralla, tasavirralla tai kaasulla tilanteen mukaan siinä. Ja sitten meillä on veden ulosotto, me saa pestyä koiran tai pestyä maastopyörän suoraan tuossa reissusta siinä. Sitten tässä meillä on tekniikkaboksi, eli siellä meillä on raikasvesisäiliö 105 litraa siinä, eli se täyttöputki tulee tosta tohon noin. Ja sitten meillä on sulakkeet on täällä näin piilossa tämän levyn alla siinä. Ja sitten meillä on 230 virran sisään syöttö siinä. Ja sitten tässä on isot Dineten ikkunat, 2 kappaletta avattavia siinä ja sitten on 1 makuuhuoneen ikkuna. Ja sitten tässä on parannus meidän edelliseen retkeilyautoon, niin tässä on kunnon kaihtimet, niin kuin nähdään. Blindit siinä ja sitten vielä tässä tuulilasin blindissa on vielä alumiinipinnote tuossa noin, että se heijastaa lämpöä mukavasti takaisin siinä. Labrador ei kuulu vakiovarustukseen, että sen joutuu hankkimaan erikseen siinä, mutta katsotaan tämän puolen tekniikka vielä, eli meillä on tuossa Thule Omnistor kaihtin tuossa päällä. Sitten meillä on tässä ton jääkaapin tuuletusluukut.
Sitten täällä on Tedfordin 250-60 kasetti siinä. Sitten meillä on varakasetti tälle vielä, niin me saadaan enemmän off-grid-aikaa, koska meillä on sähkövirtaa niin valtavasti, että sitten meillä on tuolla katolla vielä 140 aurinkopaneeli siinä. Eli jos ajattelee, että meillä on 2 95 amperin AGM-akkuu, lyijyakkuu tuolla sisällä. Ja sitten meillä on 2000 wattituntia ja 700 wattituntia olevat bluetit tuolla takana. Niin siinä niin me päästään pitkälle. Ja sitten kun on diesel-lämmitys vielä, niin meillä ei tule koskaan se kaasun loppuminenkaan vastaan. Että täällä on yksi 11 kilon kaasupullo ja se riittää tosi pitkään silloin, kun sitä ei tarvitse käyttää lämmitykseen siinä. Ja voidaan katsoa vielä isompi takatallinovi siinä. Eli mikä tässä nyt ehkä mielenkiintoista, nyt on pultattu kiinni toi maastopyörä tuohon lattiaan siinä. Eli se on läpiakselista kiinni tuommoisessa telineessä tuossa. Mutta tämmönen on tää niinku ulkopuoli siinä. Ja niin joo, tässä on vielä kaasun ulosotto siinä, jos tykkää grillata siinä, niin siihen saa Weberin kiinni. Sitten jos mennään tänne sisään, niin mistä mä tykkään tässä näin, että tää näyttää kodilta eikä Huassin soluasunnolta siinä. Eli täällä on tosi paljon tätä epäsuoraa LED-valoa siinä. Meillä on tuossa kontrollit siinä, eli pääkytkin, sitten valojen kytkin, vesipumpun virtakytkin, sitten on ton pihan LED-valo siinä. Ja sitten me nähdään tästä näin meidän akkutilanteet siinä, eli nyt kun me ollaan piuhassa, niin se molemmat sekä ajoneuvon akut että sitten ton hupiakut on täynnä siinä. Ja me ollaan just tehty vesihuolto, niin tuollakin on runsaasti vettä siinä. Ja sitten tää on ton 5,5 kilowatin Webaston käyttöliittymä on tossa. Webaston termostaatti ja sitten meillä on valokytkimet ja sitten tossa on vielä yksi ton nostovuoteen pohjassa olevien valojen valokytkin. Eli tää on tosiaan, tässä on makuupaikat 4 ja tosiaan se on tää nostovuodet tulee sähköllä alas siinä. Meillä ei sille ole juurikaan käyttöä, kun me ollaan koiran kanssa nyt kaksin liikenteessä siinä. Ja sitten meillä on kapteenin penkit molemmin puolin siinä. Täällä meillä on iso avattava panoraamaikkuna ja siihen kaihtimet myöskin siinä. Et näissä on ainakaan molemmissa on sekä hyttysverhot että sitten nuo kaihtimet kaikkiin ikkunoihin. Ja sitten on iso hyllytila. Meillä on koiran ruuat ja tarvikkeet ja maastopyörän renkaita siinä. Ja sitten on kaappitilaa siinä. Sitten tässä on tää dinette, missä on 2 sohvaa. Näistä sohvat on sillä tavalla muokattavia, että näistä saa matkustusistuimet sillä tavalla, että ne on turvavyölliset ja menosuuntaan. Että siinä ei ole kertaakaan kokeiltu. Ja sitten meillä on 4 suuntaan liikuteltava pöytä tässä siinä joka saa vielä taitettua sivuun. Tämä, mistä mä tykkään tässä layoutissa hirveästi, on se, että tähän saa tosi ison ja avaran avoimen tilan siinä. Et kun mekin ollaan 3 kuukautta kerrallaan reissussa, niin täällä ei rupea ahistamaan siinä, vaan täällä on nyt tilaa ja avaruutta siinä. Sitten jos mennään eteenpäin, niin tässä meillä on 140 litran jääkaappi siinä. On pakastin siinä ja tämä on tosiaan toimii 3 käyttövirralla, eli nyt se on verkkovirrassa, mutta sen saa toimia myöskin sitten kaasulla tai sitten akkuvirralla siinä. Ja sitten tuossa on TV-teline. TVkin on mukana, mutta se on asentamatta vielä. Sitten meillä on iso kattoluukku,
joka nyt kun aurinkoinen päivä on +20 täällä näin, niin on kokonaan auki siinä. Ja sitten tästä on tullut ehkä mun suosikkifiitsari tässä ajoneuvossa, eli tässä on kokonaan niin kuin autonlevyinen suihku ja WC-tila siinä. Ja sillä tavalla, että mä saan ton koiran pidettyä tuolla keittiö tai tuolla olohuoneen puolella, että pukeutuessa ei tarvii työnnellä ystävällistä koirankuonoa persvausta tuonnemmaksi siinä. Ja sitten on WC siinä. Ja sitten tässä on vielä, mitä on kiva, niin että kun täällä pyykkiäkin joutuu pesemään ja joskus sitä joutuu tekemään tuolla off the grid käsin, niin molemmilla puolilla on kuivatustelineet sekä täällä suihkussa että WC:ssä. Ja sitten niin kuin aina matkailuautossa, niin nämä päätyy elintarvikevarastoiksi nämä suihkut päiväsaikaan sitten siinä. Mutta tää on myös nätti epäsuoravaloledeillä tehty toi paneeli siinä. Tuonne menee ihan mielellään siinä. Ja sitten tosiaan meillä on, tää on erillisvuoteellinen. Näistä paloista saa tehtyä tähän näin niin kuin vielä siis kompedin tai pari vuoteen sitten, jos haluaa siinä, mutta nyt oikealla on koiran puoli ja vasemmalla mun puoli siinä. Ja sitten mikä tässä on hyvä, että tässä tulee vakiovarusteena tuuletin, joka myöskin saa puhaltaa ulospäin ilmaa. Siinä se on tosi tehokas tapa itse asiassa viilentää tätä. Siinä. Mutta tällainen tää siinä. Keittiön voisi ehkä vielä käydä läpi, eli meillä on iso tiskiallas siinä. Ja tässä on kunnon vesipumppu, eli tuolta oikeasti saa niinku vettä järkevällä paineella siinä. Ja sitten on 2 polttimon kaasuhella siinä. Et tällainen tämä meidän matkustusajoneuvo, että siinä, että me on tästä elämäntavasta tykätty siinä, että päästään ajamaan maailman parhaita, tai ainakin Euroopan parhaita maastopyöräkohteita ja sitten, että pystytään majoittumaan mukavasti siinä ja saa koiralle myöskin järkevät oltavat, niin tämä on ollut tosi hyvä laite ja niin kuin merkittävä upgrade siihen meidän vanhaan retkeilyautoon Grand Californiaan siinä, että pistä peukkuun, jos tykkäsit ja toivottavasti tämä jotain innostaa, että saattaa tämmöinen elämäntapa olla jollekin muullekin mahdollinen. Jees, moikka!